itse asiassa nämä Calvinin stringit, mitkä mulla on jalassa, niin nämä on Chunkilta kans. Ja mä otin nämä yhdestä syystä. Mulla oli vähän alusvaatteita. Tällä hetkellä ei ole, mutta mulla oli ennen joulua. Ja mä tilasin uusia H&M:stä perusmustia stringejä, 3 kappaleet. Ne oli jossain tarjouksessa ja ne tuli. Ja ne on maailman epämukavimmat. Mä en pysty käyttämään niitä, koska se tuntuu niin ikävältä. Ja sit mä mietin, että nyt mulla on 3 huonot alushousut, mitä ei pysty käyttämään. Ja sitten näistä mä oon kuullut paljon kehuja, että nää olis mukavat, niin mä otin näitä 2 ja nää on mukavat. Sit mun iän ikuinen, kun lähden juhliin, niin mulla ei ole mitään muut päälle pantavaa paitsi tämä. Ja tää on teepaitamekko. Tää on vähän...